Mahtavaa iltaa kaikille, tervetuloa kuuntelemaan taas Ursan esitelmiä. Ihana nähdä teitä, teitä on tosi paljon täällä. Tämän kevään ajankohtaisissa aiheissa tämän esityksen jälkeen, kahden viikon kuluttua 17.3. ennen Ursan kevätkokousta kuullaan Pimeästä aineesta. Meillä on puhumassa Tommi Tenkanen, joka kirjoitti meille semmoisen pienen kirjankin aiheesta. Ja sitten 31.3. kuullaan, mitä Betelgeuselle kuuluu, ei siis tänään, vaan vasta silloin. Tänään me saamme kuulla tähtien välisistä vierailijoista aurinkokunnassa. Nimittäin vuonna 2017 havaittiin ensimmäistä kertaa aurinkokunnan ulkopuolelta saapunut kappale, joka sai silloin nimekseen Oumuamua. Ja siitä käytiin tällaista villiä spekulaatiota, jos kuka muistaa. Ja ne kävi vielä kuumina, kun sitten vuonna 2019, vasta viime vuonna, havaittiin toinen tähtien takaa tullut kappale nimeltä Borisov. Ja se oli Komeetta. Ja tietysti meitä kaikki nyt kiinnostaa, että mistä nämä kappaleet oikein on lähtöisin, miksi ne on nyt täällä, miksi me havaitaan niitä vasta nyt, onko niitä tulossa lisää ja miten niitä voitaisiin tutkia. Ja meillä on tullut tästä puhumaan yliopistotutkija, dosentti Antti Penttilä Helsingin yliopistosta. Tervetuloa. Kiitos, kiitos. No niin, tämä on jännittävää. Mulle tämä on ensimmäisiä tällaisia vähän niin kuin yleisöesitelmiä, mitä mä pidän. Ja muutenkin ensimmäinen kerta täällä tilassa, niin katsotaan miten menee. Eli mulla on aiheena tähtien väliset vierailijat aurinkokunnassa, niin kuin tässä esittelyssä jo kuultiin. Tässä oli, annetais jo vähän lukeekin tätä, mutta tässä oli niin hyvä hänen kirjoittama synopsis mulle, että mä en halunnut sitä juuri muuttaakaan. Mutta tämähän oli tämä äsken kuultu johdatus tähän aiheeseen, eli havaittiin Oumuamua. Se oli hyvin spesiaali tapahtuma, koska jonkun aikaa sitten havaintojen jälkeen niin pystyttiin päättelemään, että se tulee aurinkokunnan ulkopuolelta. Ja tosiaan sitten 2019 löytyi toinen tällainen kohde. Ja mä nyt koitan jonkin verran antaa tästä teille taustaa ja vähän tietoja näistä kappaleista. Ja katsotaan sitten täällä lopussa on kysymyksiä, että jos osaan niihin vastata, niin sitten saatte tietää muistakin asioista, mitä sitten en ole muistanut tässä mainita. Mutta vaikka tämä esitelmä ei tietenkään ole minusta, niin annan ihan lyhyen vaan esittelen lyhyesti nyt itsenikin tässä alussa vielä. Eli Helsingin yliopistolla on yliopistotutkijana ollut siellä aika kauan, koska mä oon jo ennen gradun tekoa jo aloitin Helsingin yliopistolla, ja planeettatutkimuksen dosentti, eli aurinkokunnan asiat on mua kiinnostaa. Mulla on ehkä vähän erikoisempi reitti tähtitieteilijäksi, koska mä oon tullut Helsingin yliopistoon opiskelemaan tilastotiedettä, joka oli silloin vielä valtiotieteellisessä tiedekunnassa, eli edes matemaattis-luonnontieteellisessä, ja sitten sivuaineena mulla on matematiikka- ja tietojen käsittelytiede, ja tämä selittää vähän, tai siis mun tausta onkin enemmän kuin perinteinen tähtitieteilijä, niin mä oon ollut tähtitieteen osastolla, sitten fysiikan laitoksella, fysiikan osastolla, nämä on vähän vaihdellut nimiä, niin hyvin pitkälle tällä tutkinut tällaisia laskennallisia kysymyksiä valonsironnasta, eli valon heijastumisesta, imeytymisestä, ja sitten sitä ollaan sovellettu muun muassa asteroideja ja komeettojen pölyyn ja niiden sirontaominaisuuksiin, mutta se työ, mitä mä itse eniten teen lähinnä, on hyvin pitkälle tällaista datan analyysiä ja simulointien, valonsirrontaan liittyvien simulointien ajamista tällaisilla, usein tällaista suurkonelaskentaa ja muuta. Että sillä taustalla mä luulen, että täällä voi yleisössä olla hyvinkin tähtitieteen harrastajia ja tähtitiedettä opiskelleita, joilla voi olla hyvinkin parempikin tausta kuin mulla vaikka aurinkokunnan kappaleiden ratalaskuista ja muusta tällaisesta, että katsotaan sitten, voi tietty täydentää, jos on jotain parempaa tietoa.
Ja tosiaan vasta väitöskirjavaiheessa siirryin tähtitieteeseen. Mutta mennään pois mun taustasta ja varsinaiseen asiaan. Ja koska nämä kappaleet Oumuamua ja Borisov on nyt niin läheisesti liittyy muihin, tai siis on tällaisia pienkappaleita, ja meillä on meidän aurinkokunnassa myös paljon pienkappaleita. Niin jotta me voidaan vähän arvioida, että onko nämä tavallisia, onko nämä erikoisia ja näin päin pois, niin meidän kannattaa ehkä katsoa ensin pikkasen meidän omaa aurinkokuntaa ja niitä meidän omia pienkappaleita siellä. Eli sillä mä aloitan ja sitten mennään löytöjärjestyksessä nämä ulkopuolelta tulleet kohteet Oumuamua ja Borisovia. Ja viimeiseksi mä kerron vielä tällaisesta Euroopan avaruusjärjestön avaruusmissiosta, uudesta avaruusmissiosta Comet Interceptor, jossa me ollaan myös mukana. No, mutta tässä niin kuin taustana ehkä tämä auttaa myös ymmärtämään sitä, että miksi on vaikea havaita tällaisia aurinkokunnan ulkopuolisia kohteita ja miten isot välimatkat on meillä ihan vain omassa aurinkokunnassakin, niin tässä vähän kertausta kohta tulee kuviakin. Meidän oma aurinkokunta on todella iso jo itsessään. Se tietysti vähän niin kuin riippuu siitä, että miten me ajatellaan sitä aurinkokunnan kokoa. Mutta jos me katsotaan sitä aluetta, missä auringon vetovoima, painovoima on vallitseva suhteessa muihin viereisistä tähtijärjestelmistä tulevaan painovoimaan, niin sillä tavalla meidän aurinkokunnan koko on peräti 125 000 AU:ta. Eli AU on maan ja auringon välinen etäisyys. Eli aurinkokunta tällä tavalla laskettuna on todella iso. Ja auringostahan me lähdetään, sen jälkeen meillä on nämä planeetat, sisäplaneetat, Merkurius, Venus, Maa, Mars. Ja nyt puhutaan näissä, kun näissä AU-yksiköissä puhutaan, niin ollaan alle maan etäisyydellä yksi AU ja sitten Mars 1,5 AU. Ja nämä on nyt pieniä etäisyyksiä tässä meidän aurinkokunnan mittapuulla. Mutta sitten mennään ulkoplaneettoihin, jossa meillä on kaasujättiläisiä, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus. Ja nyt päästään aika isoihin etäisyyksiin. Että tuossa Jupiter, Saturnus, mutta sitten Uranus, melkein 20 AU:ta, Neptunus 30 AU:ta. Eli aletaan olla jo aika kaukana. Ja nämä on nyt nämä planeetat, mutta miten sitten pienkappaleet meidän omassa aurinkokunnassa? Katso taas. Eli lähimpänä meillä on asteroidit. Ja asteroidin vyöhyke on tuossa Marsin ja Jupiterin välillä. Siinä näkyy kuvassa planeetat ja kiertoradat ja sitten tuollainen iso pilvi harmaita pisteitä, jotka on tunnetut asteroidit asteroidivyöhykkeellä. Ja tämähän on vallitseva teoria, että tässä on ollut tällaista, tai siis aurinkokunnan syntyhistoriassa koko tämä kertymäkiekko on ollut täynnä tällaisia pieniä ja isommiksi kasautuvia kivipölykohteita, jotka kiertää. Sitten siellä on joissain tapauksissa päässyt tapahtumaan niin, että nämä on kertynyt aina planeetaksi asti, mutta tässä asteroidivyöhykkeen tapauksessa niin ei ole käynyt. Paitsi että ilmeisesti on kuitenkin niin, että nämä kappaleet on päässyt kertymään isommiksi kuin mitä ne on nykyään tuossa. Tuo asteroidivyöhykkeen nykyinen koostumus on sitten seurausta monista törmäyksistä ja muista vastaavista, jotka on sitten niitä ehkä alun perin hieman isompia kohteita hajottanut. Eli on sanottu, että asteroidivyöhykkeellä meillä ei ole sellaisia tietyllä tapaa alkuperäisiä, koskemattomia kohteita juurikaan, vaikka ne on tietenkin hyvin, hyvin pitkälle sellaista materiaalia, mitä on aurinkokunnan alkuaikana ollut, mutta että ne on, siellä on joku törmäyshistoria usein takana.
Vihreät pisteet, joo, ne on myös asteroideja, eli toi harmaa on toi pääasteroidivyöhyke, mutta sitten vihreät pisteet on troijalaiset asteroidit. Ja usein siis planeet, tai sanotaanko näinpä, että tuossa asteroidivyöhykkeellä, eli noi harmaat pisteet, niin siinä on ratoja, jotka voi olla vakaita hyvin pitkiä aikoja. Mutta sitten planeettojen, etenkin isojen planeettojen, niin kuin Jupiter, lähistöllä ei voi olla pitkään tällaisia asteroidikokoisia kappaleita, koska ne painovoimaresonanssit huitasee ne pois joko sisemmälle aurinkokuntaan tai sitten vaikka pois koko aurinkokunnasta. Mutta poikkeuksena siitä on tällaiset Lagrangen pisteet, eli tällaiset tuossa planeettaa edeltää ja seuraa sen radalla tuollaiset alueet, missä ei tule tällaisia painovoimaresonansseja sen pääplaneetan kanssa. Ja näitä yleisesti kutsutaan troijalaisiksi asteroideiksi. Myös muilla taivaankappaleilla on, kuin Jupiterilla on näitä, mutta Jupiterilla on selvästi eniten. Eli siinä on tuollaiset alueet, missä voi olla pieniä kappaleita pitkiä aikoja tällaisilla radoilla, jotka ei häiriinny. Mutta noin muutenhan siis, jos täällä jotain tapahtuu, jonka ansiosta joku asteroidi lähtee radalle tänne. Eihän tämä hiiri näy kyllä tässä. Onkohan mulla pointteria? Joo, no. Joka tapauksessa, jos meillä lähtee tuolta asteroidi tuolta vakalta radalta kohti Jupiteria jostain syystä, niin silloin se ei sillä radalla aurinkokunnan historian aikamittakaavassa kovin kauan ole. Sitten sille tapahtuu jotain sille radalle, se ei ole vakaa. Okei, mutta nämä olivat asteroidit ja nyt ollaan vielä melko lähellä. Lähellä kuitenkin, eli Marsin ja Jupiterin välissä. No, sitten jos me jatketaan meidän omassa aurinkokunnassa, niin tässä on nyt monta asiaa tässä kuvassa, mutta tuolla vasemmalla ylhäällä meillä näkyy ensin nämä keltaiset pienet pisteet tai asteroidivyöhyke, sitä edeltää nämä meidän sisäplaneetat ja sitten Jupiterin rata. Ja sitten siitä zoomataan ulos tuohon ylhäällä oikealla olevaan kuvaan. Ja siinä nähdään nyt myös nämä ulkoplaneetat, aina kääpiöplaneetta Plutoon rataan asti. Ja siellä tämä on aika hyvä tämä näyttö, niin siinä näkyy ihan kivasti noi tuollaiset pienet vihreät pisteet tuolla Pluton radan tietämillä. Ja tässä nyt aletaan puhua Neptunuksen takaisista pienkappaleista. Eli täällä on tällainen niin sanottu Kuiperin vyö, noin 30-50 AU:ta, eli maan ja auringon välistä etäisyyttä. Ja Kuiperin vyöllä on paljon kappaleita, pienkappaleita myös. Eli tämä hommahan vähän alkoi siitä, että meillä oli Pluto, joka oli planeetta, mutta sitten me alettiin havaita siellä muitakin kappaleita, jotka oli kooltaan Pluton luokkaa, ja sitten tuli ongelma, että ei me voida niitä, näytti siltä, että niitä tulee olemaan niin paljon, että meidän planeettamäärä kasvaisi joka vuosi, jonka seurauksena piti Pluto alentaa sitten kääpiöplaneetaksi. Mutta homman ydin on se, että tuolla Kuiperin vyöhykkeellä on paljon tällaisia kappaleita. Ja nämä on tyypillisesti paljon suurempia kuin asteroidit. Eli asteroidit on melko pieniä, kilometrejä, kymmeniä kilometrejä, satoja kilometrejä. Mutta sitten tuolla Kuiperin vyöhykkeellä voi olla hyvinkin, noihin verrattuna hyvinkin isoja kappaleita. Mutta nyt me aletaan olla jo niin kaukana, että niiden havaitseminen on vaikeaa. Eli Pluto on havaittu, muutama muu iso kääpiöplaneetta tai muu Neptunuksen takainen kappale, mutta ne on pieniä, kuitenkin siis jättiläisplaneettoihin verrattuna pieniä, vaikka asteroidin verrattuna isoja, tummia, joten niitä on
niitä tullaan löytämään aina vaan lisää, kun havaintolaitteet paranee, mutta niitä on hyvin paljon löytämättä. Valtavan määrä oikeastaan löytämättä. No, sitten me vielä tästä zoomataan ulos näin, että tuossa näkyy tämä pieni punainen on, okei, kuka on se? No ehkä tämä on, mä en nyt ole ihan varma, mikä tämä pieni punainen on. Mitä? Niin tämä Senna rata, okei, joo, mä mietin vaan, että missä. Okei, tuossa näkyy Senna, okei. No niin, eli siis, jos Senna on lähimmillään tuossa, niin okei, sitten zoomataan niin kauas pois, että se rata on täällä. Ja silloin vasta päästään näihin komeettoihin, missä pääosa komeetoista on. No okei, mennään ehkä hieman takaisin. Niin sanotut lyhytperiodiset komeetat tulee täältä Kuiperin vyöhykkeeltä, mutta nämä pitkäperiodiset komeetat tulee Oortin pilvestä, joka tosiaan on sitten vasta täällä, eli ihan huikeasti paljon kauempana kuin asteroidit tai Neptunuksen takaiset pienkappaleet. Eli Oortin pilvi voi olla arvioitu, että se voi olla 2000 aina tuonne 50 000 auhun. Eli noin yksi valovuosi, eli matka, mikä valolta menee vuodessa, tai siis joo, matka, minkä valo kulkee vuodessa. Eli nyt ollaan jo hyvin kaukana verrattuna näihin auringon ja maan välisiin etäisyyksiin. Ja tuolla Oortin pilvessä on erittäin paljon kappaleita, joista me ei tiedetä juuri yhtään mitään. Ja nyt ollaan silti vielä meidän aurinkokunnassa. Eli pitkäperiodisia komeettoja tulee aina silloin tällöin tänne meidän aurinkokunnan sisäosiin, menee jostain läheltä ja me havaitaan ne. Ja ne tulee ja sitten palaa takas, eikä me välttämättä nähdä niitä enää koskaan uudestaan. Ja kaikki nämä kappaleet tulee tosiaan meidän omasta aurinkokunnasta. Ja näitä on aivan, siis näitä Oortin pilvessä olevia kappaleita on aivan mahdoton havaita tällä hetkellä ilman, että ne tulee tänne meidän aurinkokunnan sisäosiin. Ja niitä on erittäin paljon. Verrattuna vaikka asteroidienkin määrään, niin niitä on paljon. Tämä pitkähkö tällainen johdanto antaa toivottavasti vähän kuvaa siitä, että meillä on meidän aurinkokunnassa on todella paljon pienkappaleita, joista todella iso osa on sellaisia, mitä me ei pystytä nyt havaitsemaan, eikä pystytä havaitsemaan pitkään aikaan. Tämä ehkä hieman taustana tälle aurinkokunnan ulkopuolelta tuleville kappaleille. No, me voidaan nämä käydä vähän nopeammin, mutta mä oon vielä esitellyt näitä pienkappaleita. Ehkä nämä kannattaa kuitenkin katsoa, koska sitten näihin meidän pitää verrata näitä meidän tähtien välisiä kappaleita. Eli nyt oli nämä asteroidit, jotka oli verrattain lähellä Marsin takana. Siellä meillä on isommat kappaleet, on esimerkiksi kääpiöplaneetta Ceres, melkein 1000 kilometriä, asteroideja Vesta-Pallas Hygieia, alle 600 kilometriä kooltaan. Ja nämä neljä isointa muodostaa noin puolet asteroidien massasta. Sen jälkeen mennään aika nopeasti alaspäin, eli siellä on siis, koska siellä on, tällä hetkellä meillä on 930 000 havaittua asteroidia, niin voi kuvitella, että jos nämä neljä muodostaa puolet massasta, niin siellä on todella paljon pientä tavaraa. Tässä on oikein hienot kuvat ensin Cereksestä, joka on tosiaan kääpiöplaneetaksi ylennetty asteroideista. Tällainen hieno, melko pyöreähkö kohden, paljon näkyy kraatereita, törmäyshistoriaa ja muun johdosta. Näkyy muutama tuollainen kirkkaampi pistekin, ja jännittävä, siellä on jonkinlaista vaihtelua siinä pinnan koostumuksessa. Ja tämä on NASAn Dawn-missiosta, joka oli avaruusluotain, ei kovinkaan kauan sitten, joka siis lensi Cereksen ohi ja otti nämä kuvat. Sama missio kävi Vestalla, ja Vesta on tällainen vähän ei niin pyöreä kappale, mutta myös näitä isoimpia meidän asteroidivyöhykkeellä.
Mielenkiintoinen kappale siitä, että Vesta on tällä hetkellä ainakin tiedettynä niin ainoa tällainen differentioitunut asteroidikappale, joka tarkoittaa sitä, että se on aikanaan ehtinyt siinä planeetan muodostuksessa päästä jo siihen vaiheeseen, että sille on syntynyt ydin ja vaippa ja sen väliin myös kerros. Ja kaikki muut asteroidit on sen verran pieniä, että ne ei ole pystynyt käymään tällaista differentioitumisvaihetta läpi, joka on kuitenkin tarpeellinen, jos kappale kerää massaa ja siitä tulee planeetta. Eli planeetat on differentioituneita, niillä on ydin ja vaippoja. No, nyt jostain syystä Vesta ei kuitenkaan ikinä päätynyt isommaksi kuin oli, mutta se on ollut matkalla siihen. Mutta sitten ihan hauska verrata. Nyt katsotaan Pallasta ja ollaan aurinkokunnan kolmanneksi suurimmassa asteroidissa. Nyt noin kaksi edellistä kuvaa oli todella hienoja näyttäviä kuvia, niistäkin yksityiskohtia. Se on sen takia, että niissä on vierailut avaruusluota, joka lentänyt ohi. Tässä on paras kuva Pallaksesta, joka meillä on, joka on otettu maanpäällisellä teleskoopilla. Eli vaikka me ollaan suhteellisesti niinkin lähellä kuin asteroidivyöhykkeellä ja laitetaan meidän paras teleskooppi katsomaan sinne kolmanneksi suurinta kohdetta, niin tämä on se, mitä meidän nähdään. Jollain tapaa ei musta kovin paljoa. Tämä kannattaa pitää myös mielessä, kun mietitään sitä, että miten vaikea on havaita aurinkokunnan ulkopuolisia pienkappaleita ja miten vaikea niistä on saada tietoa. Ok. Asteroidithan on siis tällaisia kivisiä, epäsäännöllisen muotoisia kappaleita, silikaattimineraalia, hiiltä koostumuksessa, rautanikkeliä, joissa on basalttia. Ja nykyään tämä ero siihen, että mitä me sanotaan komeetaksi, mitä me sanotaan asteroidiksi, alkaa vähän hämärtyä, koska perinteisesti se ero on ollut siinä, että komeetalla on pyrstö ja asteroidilla ei, tai että sanotaanko toisinpäin, että komeetta on aktiivinen. Mutta me ollaan alettu löytää asteroidivyöhykkeeltä myös kohteita, jotka on ainakin väliaikaisesti aktiivisia, joka tarkoittaa, että pitää vähän alkaa miettiä sitä, että miten iso ero meillä on asteroideen ja komeettojen välillä. Okei, mentiin vähän kauemmaksi Neptunuksen takaisin kiven kappaleisiin. Nämä on hyvin pienitiheyksisiä kappaleita, joitain poikkeuksia on paljon suurempia kuin asteroidit. Ja ehkä tästä kannattaa lähinnä taas katsoa tätä parasta kuvaa, mikä meillä on. Ja nyt tämä on otettu jopa avaruusteleskooppi Hubblella, eikä vaan maan päällä. Ja tässä on Eeris, 2300 kilometriä, eli etenkin asteroidin verrattuna erittäinkin iso kappale. Ja silti, sanoisinko silti, me nähdään se tällaisena kohteena, parhaalla mahdollisella avaruusteleskoopilla kuvattuna. Eli taas jatkan sitä, että kohteet on vaikeita havaita ja niistä on vaikea saada kovin yksityiskohtaista tietoa. Okei, jatketaan sitten loppuun aurinkokunnassa ennen kuin mennään tuonne tähtien välisiin kappaleisiin, eli komeetat. Ja komeetat oli nyt siellä joko näitä Neptunuksen takaisia komeettoja, mutta jos puhutaan näistä pitkäperiodisista komeetoista, niin Oortin pilvestä tulevia, eli monen tuhannen AU:n päästä tulevia jäisiä kappaleita, pieniä kappaleita. Tunnetaan 6600, mutta tosiaan Oortin pilvi on erittäin iso, erittäin laajalle levinnyt tällainen jäännepilvi aurinkokunnan synnystä. Siellä on arvioitu, että voi olla biljoona komeettaa, eli miljoonaa pienkappaletta. Ja siellä ne saa rauhassa ollakin, ellei tapahdu jotain painovoimahäiriöitä, törmäyksiä, jotka lähettää ne radoille tänne sisemmälle aurinkokuntaan, jolloin
tyypillisesti tämä on se, mikä tekee komeetasta komeetan, eli kun ne lähestyy aurinkoa, niin siellä alkaa jäiset materiaalit sulaa, jolloin tulee kaasua. Se kaasu näkyy sitten komeetan ilmakehänä, eli koomana, ja sitten hyvinkin pitkänä mahdollisesti pyrstönä. Sadoista metreistä kymmeniin kilometreihin nämä, mutta yleensä kuitenkin pieniä. Joo, meillä on, tässä on kanssa erittäin hieno kuva ja taas avaruusluotaimen ottama kuva läheltä. Sen takia se on niin hyvä, ei teleskooppikuva. Esan Rosetta luotaimen ottama kuva komeetta 67P:stä, jolla on niin toi Churyumov Gerasimenko on niin vaikea nimi, että sitä on millään välttää sen lausumista. Mutta tässä näkyy tätä hyvin tällaista epäsäännöllistä muotoa, hyvin epäsäännöllistä pintaa, tummaa pintaa, jossa on siellä on sileitä kohtia, jossa on pakostikin tapahtunut jotain, jotta se on näin sileä. Yksi esimerkiksi, että tästä on purkautunut noi pienet pölyt pois. Sitten siellä on tällaisia hyvin epätasaisia kohtia ja kaikenlaista pinnan muotoa mikrometrikokoisesta pölystä aina kymmenien metrien tällaisiin lohkareisiin. No niin. Eli tätä kaikkea meillä on meidän omassa aurinkokunnassa. Mutta sitten, mitä me ollaan nyt nähty, että voisi tulla aurinkokunnan ulkopuolelta? Me ollaan nähty tähän mennessä kaksi kappaletta kohteita. Ensimmäinen oli tosiaan tämä Oumuamua, joka havaittiin Havajilla Pan-STARRS-teleskoopilla 2017 lokakuussa. Ja Pan-STARRS-teleskooppi on tällainen etsintäteleskooppi, siis tehty kartoittamaan asteroideja esimerkiksi. Eli se katsoo laajalle taivasta ja etsii sieltä liikkuvia kohteita. Ja itse asiassa olen kuullut, että tänne Pan-STARRSin datan käsittely prosesseihin, koska näitä kuviahan tulee paljon, niitä tulee koko ajan, se skannaa taivasta, niin meillä täytyy olla automaattiset prosessit, jotka käsittelee näitä teleskoopin kuvia. Niitä ei ole kukaan ihminen katsomassa kaikkia kuvia ja etsimässä sieltä liikkuvia kohteita. Mutta nämä automaattiset käsittelyprosessit on viritetty jo jonkun aikaa sitten siihen, että ne pystyisi löytämään tällaisia aurinkokunnan ulkopuolelta tulevia kohteita. Mutta nyt 2017 oli ensimmäinen kerta, kun näin todella kävi. Etäisyys tälle kohteelle silloin, kun se havaitti, oli 0,22 AU:ta. Ja nyt taas puhutaan melko pienistä etäisyyksistä, jos me mietitään äskeistä johdatusta aurinkokunnan pienkappaleisiin. Etäisyys maasta havaintohetkellä siis. Ja tämä kohde havaittiin aika myöhään, ajatellen sen tätä rataa. Se ilmeisesti taisi tulla maahan nähden jonkin verran auringon takaa, joten sitä oli vaikea havaita. Ja se ei kauaa ollut tässä havaittavissa, koska viimeiset havainnot tehtiin sitten Hubble-avaruusteleskoopilla sitten vuodenvaihteen 2017 jälkeen 2. tammikuuta 2018. Ja tämä kappale liikkui hyvin nopeasti. Se oli myös yksi tekijä, joka rajoittaa sitä, että miten me voidaan sitä havaita. 26 kilometriä sekunnissa, eli huikeet lähes 100 000 kilometriä tunnissa vauhti. Ja se vauhti kiihtyi, kun se pääsi lähemmäs aurinkoa ja sai siitä vetovoimakiihdytystä aina tuonne 88 kilometrin sekunnissa. Katsotaan tästä vähän enemmän sitä rataa. Eli tässä on animaatio, joka näyttää sen, että mistä se tuli ja minne se meni. Eli tässä meillä kiertää enemmän tai vähemmän samassa tasossa nämä aurinkokunnan planeetat.
ja nyt se tuolla ja menee, mutta alkaa uudestaan, eli se tulee täältä aurinkokunnan tason yläpuolelta, ja sitten tuossa auringon vetovoiman johdosta, niin se tästä ohittaa noita planeettoja ja saa oikeastaan lisää vauhtia vaan ja lähtee saman tien pois. Joo, se koukkaa siitä alapuolelta kyllä. Kyllä. Me palataan tuohon kuvaan myöhemminkin, mutta katsotaan. Eli mitä me tiedetään tästä Oumuamuasta? No jos mietitään sen muotoa ja kokoa, niin nämäkään ei ole kovin helppoja asioita havaita. Koska nyt jos muistellaan niitä kuvia, mitä mä näytin meidän aurinkokunnan kohteista, mitä havaitaan, niin siellä oli erittäin tarkkoja ja hyviä kuvia silloin, kun siinä on ollut ohittamassa avaruusluotain, joka on mennyt läheltä ja ottanut hienon lähikuvan. Mutta jos me muistellaan sitä esimerkiksi asteroidipallasta, joka on iso kohde ja suht lähellä, niin siitä oli sellainen vähän epämääräinen kuva. Sitten jos me muistellaan niitä Neptunuksen takaisia tuhansien kilometrien kohteita, niin ne oli niin kuin muutama pikseli siinä teleskooppikuvassa. Niin se kertoo vähän siitä vaikeudesta havaita tällaisen pienen kappaleen, joka tulee nopeasti ja on tumma, niin että miten me saadaan havaittua sen kokoa tai muotoa. Jos joku on havaitsija, niin nämä magnituudit ehkä sanoo jotain, eli nämä on kirkkausmittoja, eli kun se oli lähimpänä aurinkoa, se oli 13,5 magnituudia, mutta sitten se hyvin nopeasti se kirkkaus tippui, niin että se lokakuussa oli jo sitten 23 magnituudia, eli lokakuussa kun se havaittiin, näin se taisi olla, koska se oli jo käynyt lähimpänä aurinkoa ennen kuin se edes havaittiin. Mutta se pointti on se, että Oumuamua ja muut vastaavat pienet kappaleet, ne näkyy teleskoopeilla pistemäisenä kohteena. Eli teleskoopit nykyään on vähän kuin digikameroita, joissa on vaan hyvin, hyvin, hyvin pitkä zoomiputki. Tarkoittain sitä, että siellä on loppujen lopuksi se, millä se havainto tehdään, on CCD-kenno. Ja kuten varmaan tiedätte, niin CCD-kenno koostuu pikseleistä, kuvapikseleistä, ja näin pienet kohteet, niin kuin tämä Oumuamua, niin ne kuvautuu sillä teleskoopin CCD-kennolla yhdelle pikselille. Eli meillä ei ole mitään suoraa havaintoa muodosta tai koosta, ehkä ainoastaan se yläraja, että yksi pikseli, voidaan sitten katsoa, että okei, että yksi pikseli vastaa tuossa kohtaa taivasta 1000 kilometriä vaikka, niin sitten me voidaan sanoa, että no, se on pienempi kuin 1000 kilometriä, mutta, tai jotain tällaista vastaavaa. Mutta noin muuten, niin ainoa, mikä meillä on suora teleskooppihavainto, on yhdessä pikselissä oleva kirkkausarvo. Ja se, mitä me sitten saadaan siitä irti, niin on se, että me voidaan tehdä useita havaintoja ja katsoa kirkkauden vaihteluita, tai sitten toisaalta me voidaan siitä kirkkaudesta koittaa päätellä sitä kokoa. Sen koon määrityksessä auttaa, jos meillä on eri aallonpituuksia, ja etenkin jos meillä on lämpö infrapuna-alueella olevia havaintoja, koska tällaiset kappaleet, jotka ei itse lämmitä, niin ne säteilee lämpösäteilyä tietyllä tavalla, joka on suorassa yhteydessä niiden kokoon. Joten etenkin näistä lämpösäteilyhavainnoista me saadaan rajattua arviota sille kappaleen koolle. Mutta sitten mitä se muoto? Niin tässä näkyy tällainen niin sanottu valokäyrä. Eli tässä nämä pisteet on eri teleskooppien, siellä menee eri teleskoopit näkyy täällä, sitten täällä näkyy eri värifilttereitä, mitä teleskoopeissa on käytetty, mutta nämä pisteet on niitä yhden pikselin tai muutaman pikselin kirkkauksia ajan funktiona. Näissä näkyy tällainen tietty muoto.
Ja tätä muotoa sanotaan valokäyräksi. Ja nyt mitä Oumuamuan tapauksessa on, kun on arvioitu, että minkä muotoinen se on, niin se muoto on johdettu näistä valokäyristä, tästä näin. Se ei ole siis missään kuvattu se muoto. Ja tätä kun me mallitetaan, eli me tietokoneella simuloidaan erilaisia muotoja, sitten me katsotaan, että miten sellainen muoto, jossa laitetaan pyörimään näin ja näin, minkälaisen tällaisen kirkkauden vaihtelun se tuottaa, niin ollaan päästy suunnilleen tällaiseen malliin. Eli nyt tämä valokäyrähän tulee tosiaan siitä, että kohde pyörii, mutta sitten siinä teleskoopissa me ei nähdä tätä muotoa, vaan tämä koko homma näkyy vain yhdellä pikselillä ja sen pikselin kirkkauden vaihtelulla johtuen siitä, että joskus se pinta-ala tänne meille päin on iso ja joskus taas kun se pyörii, niin se on hyvin pieni. Eli silloin se heijastaa siihen yhteen pikseliin vähemmän valoa. Ja tässä on havainnot siitä valokäyrästä noin suunnilleen tehty se niin pisteisiin tällainen jatkuva malli. Sen jälkeen tässä on muotomalli, joka sitten tuottaisi tällaisen valokäyrän. Ja tästä me päästään sitten tähän Oumuamuan muotoon. Ja nyt pitää todellakin muistaa, että tämä on tällainen artistin näkemys aiheesta. Tämä on todella hieno kuva. Tämä on ollut paljon tieteellisissä artikkeleissa ja lehtiartikkeleissa, jotka on Oumuamua käsitellyt. mutta tosiaan tämä on artistin näkemys. Tässä on varmasti paljon oikein, mutta myös tässä on erittäin paljon asioita, joita vaan arvataan. Mutta mitä noista kirkkaushavainnoista on saatu, on absoluuttinen magnitudi, eli se kertoo, kuinka kirkas tämä kohde on tietyllä tapaa standardoituna. Ja tämä kirkkaus kertoo meille sen kohteen koon tietyissä rajoissa, koska se ei kerro sitä pelkästään yksinään, koska meillä voisi olla iso kappale, joka on tumma ja siksi heijastaa jonkun verran valoa. Tai sitten meillä voi olla pienempi kappale, joka on hyvin kirkas pinnaltaan, heijastaa saman verran valoa. Eli tämä absoluuttinen magnitudi, eli tämä kirkkausmääritys, ei yksinään kerro kokoaan. Mutta sitten tosiaan niistä infrapunahavainnoista ja muulla tapaa olettamalla järkeviä kirkkauksia sille pinnalle, ollaan päästy tällaisiin kokoihin, mitä täällä luetellaan, ja taas toi muoto on noista valokäyristä. Eli nyt me puhutaan kappaleesta, joka on parisataa metriä ehkä pitkä ja hyvin pitkulainen. Tämä on aika tietyllä tapaa hyvin epätyypillisen pitkulainen tämä kappale. Ehkä on tässä kohtaa syytä muistuttaa, että nuo valokäyrät on vähän monitulkintaisia. Eli tämä on se kuva, mitä aina nähdään Oumuamuan kanssa, mutta harvemmin sanotaan, että niihin valokäyriin voi sovittaa myös muodon, joka olisi tällainen niin kuin pannukakku, sanoisiko. Että siinä on kaksi pitkää akselia ja yksi lyhyt akseli. Jos se pyörii tietyssä asennossa, niin se tuottaisi samantyyppisen valokäyrän. Mutta on kuitenkin monet valokäyrän ratkaisut viittaa siihen, että tämän tyyppinen tällainen sikarin muotoinen muoto olisi kuitenkin hieman todennäköisempi kuin sellainen litistynyt pannukakku. Sen takia tätä muotoa näkyy hyvin paljon. Eli siinä on muoto, koko. Muuta me ollaan saatu sitten tällaisista spektrihavainnoista, joilla katsotaan siis miten väriä, miten valo heijastuu eri aallonpituuksilla. Ja tämä kohde, Oumuamua, on tällainen vastaa D-tyypin asteroideja, eli asteroideilla on oma tällainen spektriluokitus. Ja D-tyyppi tarkoittaa, että se on hyvin tällainen piirteetön spektri. Eli spektrissä voi olla alueita, jossa tämä kohde absorboi paljon. Ja ne alueet sitten vastaa jotain tiettyä mineraalia. Esimerkiksi asteroideissa meillä on
hyvin tyypillisesti tällaisia absorptioalueita näkyy siinä spektrissä, jotka vastaa oliviinia tai pyrokseenia. Mutta D-tyypin kappale on sellainen, jolla ei ole mitään tällaisia piirteitä. Se on sellainen enemmän tai vähemmän suoraviivaisen sen spektri. Ja ainoa mikä niillä on, että se spektri on punainen, joka tarkoittaa sitä, että kun mennään valon aallonpituuksissa punaisiin, eli pidempiin aallonpituuksiin, niin silloin se kirkkaus kasvaa. Eli se heijastaa enemmän punaisella kuin sinisellä alueella. Mutta tällainen piirteetön spektri on toisaalta hyvin tyypillinen esimerkiksi näille Neptunuksen takaisille kappaleille. Joo. No, sitten ehkä näihin Oumuamuan outouksiin. Tämä Oumuamua oli ja on kuitenkin jollain tapaa hieman ongelmallinen kappale. Etenkin siinä mielessä, että se oli ensimmäinen havaittu kappale ja ensimmäisenä se oli sellainen kuin on. Eli siinä on muutamia epätyypillisiä piirteitä. Esimerkiksi sen muoto. Se oli tosiaan hyvin pitkulainen ja se ei ole mitenkään erittäin tyypillistä. Kylläkin sitten taas toisinpäin on olemassa havaintoja asteroideista, jotka on yhtä pitkulaisia. Muutamia näiden kymmenien tuhansien asteroidihavaintojen joukossa. Mutta muutamia on, jotka on samantyyppisiä. Mikä muu on epätyypillistä, on se, että siinä ei ollut tällaista komeettatyyppistä aktiivisuutta. Eli me oltiin ajateltu jollain tapaa, että jos tänne tulee tähtien välinen kappale, niin se on tähtien välinen komeetta. Eli siinä olisi jäätä, joka höyrystyisi tullessaan auringon lähelle. Ja mikä ehkä on eniten askarruttanut, on se, että siinä radassa on sellainen kiihtyvyyskomponentti. Mennään takaisin tähän samaan animaatioon sen radasta. Eli kun se on täältä tullut auringon lähelle, sitten se tekee tuossa auringon painovoiman ansiosta tuollaisen koukkauksen ja lähtee, niin sen vauhti kiihtyy, kyllä, totta kai sen tämän auringon painovoiman ansiosta, mutta kun on katsottu näitä kaikkia Oumuamua havaintoja, niin on löydetty, että sen vauhti kiihtyy enemmän kuin pelkästään tämän auringon painovoiman ansiosta. Eli siinä on auringon painovoiman vaikutuksen lisäksi joku pieni kiihtyvyyskomponentti, jota se painovoima ei selitä. Ja tämä on herättänyt paljon kysymyksiä. Ja yksi henkilö, joka on näitä kysymyksiä paljon nostanut esiin, on tällainen Harvardin tähtitieteen professori Avi Loeb, joka kirjoitti kollegoineen artikkelin, ihan ok artikkeli ja julkaistu kyllä tieteellisessä lehdessä, spekuloiden jopa sinne asti, että tämä kappale on jonkinlaista ulkoavaruuden teknologiaa. Ja siinä artikkelissa oli monia kohtia, joita tämä Avi Loeb nosti esiin, mitkä on epätyypillisiä tälle Oumuamualle. Mutta ainakin omasta mielestä ja monen muidenkin mielestä, niin kovin moni niistä tässä artikkelissa mainituista epätyypillisyyksistä ei ole mitenkään nyt hirveän epätyypillinen. Eli siellä oli just tällaisia, että vaikka et ei komeettatyyppistä aktiivisuutta, se on ehkä mitä me ei odotettu, mutta toisaalta meillä on lukuisia asteroideja ja Neptunuksen takaisia kohteita, joille ei ole mitään aktiivisuutta. Että nämä ei ole sellaisia erittäin epätyypillisiä. Ne on sellaisia vähän, että oltiin odotettu muuta, mutta ei ne nyt niin paljon hämmästytä. Mutta toi kiihtyvyyskomponentti on se vaikein asia. Ja näitä Avi Loebin spekulaatioita oli, että se kiihtyvyyskomponentti tulee auringon säteilypaineesta. Eli auringon säteily toimii hieman tuulen tapaan ja voi virittää purjeen, aurinkopurjeen,
joka saa kiihtyvyyttä näistä tästä auringon säteilypaineesta. Eli tietynlainen aurinkopurje, jos olisi, niin se saisi tuollaisen lisäkiihtyvyyskomponentin. Tämä ei kuitenkaan ole kovin hyvä selitys, koska tällainen aurinkopurjeen tapainen kappale ei mitenkään tuottaisi sitä valokäyrää, mikä meillä on. Eli se ei sovi siihen muotomalliin, eikä siihen pyörimiseen. No toinen tällainen ehdotettu idea oli, että jos tämä kappale, voidaan mennä takaisin katsoa sitä, jos tämä kappale olisi käytännössä pelkkä kuori, eli tämän massalle on saatu jotain arvioita, ja jotta auringon säteilypaine voisi kiihdyttää tätä kappaletta, tämän kappaleen koolle on saatu arvioita, jotta säteilypaine pystyisi kiihdyttämään tätä kappaletta, niin sen pitäisi olla hyvin kevyt. Ja siitä päästään siihen, että okei, se olisi tarpeeksi kevyt, jos se olisi sisältä täysin tyhjä, pelkkä tällainen hyvin ohut ja kestävä kuori. Ja tämä teoria nyt on vähän siinä sarjassa, että havaintojen kannalta miksi ei, siis ei meillä ole varsinaisesti ehkä mitään, mikä nyt täysin sulkisi tämän pois, mutta toisaalta meillä on myös muita luonnollisempia selityksiä tälle kiihtyvyyskomponentille, että valtaosa tähtitieteilijöistä pitää selvänä, että nämä luonnolliset selitykset riittää ihan hyvin, ettei ole tarvetta spekuloida sille, että se olisi erittäin ohut, tyhjä kuorikappale. Mutta siinä jää mukavasti pohdintaa jokaiselle siinä mielessä, että meillä ei ehkä just tota kohtaa vastaan ole mitään vastatodistettakaan. Osaltaan johtuen siitä, että niitä on niin mahdottoman vaikea havaita tarkasti. Tosiaan palataan siihen, että se on yksi pikseli ja sen kirkkausarvo, niin siihen voi kehittää teorioita. Mutta näitä luonnollisia selityksiä sille kiihtyvyyskomponentille on tullut. Ja niitä on muutamia. Se auringon säteilypaine on hieman suljettu pois. Se voisi olla ehkä mahdollinen, jos... ei mennä siihen. Siihen tarvitsisiin pinnan ominaisuuksilta tietynlaisia. Pinnalle tarvitsisi tietynlaisia ominaisuuksia, mutta se mitä on paljon spekuloitu on, että siinä voi ihan hyvin olla komeettatyyppistä aktiivisuutta, vaikka on havaittu, että siinä ei ole komeettatyyppistä aktiivisuutta. Ongelma on siinä, että siis tämä komeettatyyppinen aktiivisuus tarkoittaa sitä, että siitä purkautuisi kaasuja, mutta näiden kaasujen havaitseminen on hyvin vaikeaa. Ja se riippuu vähän kaasuista, että kuinka helppo niitä on havaita. Ilmeisesti on aika vahvasti pystytty antamaan joku aika pieni yläraja sille, miten paljon kaasuja, joissa on hiiliyhdisteitä, siitä voisi purkautua. Ja se ei ole paljon. Mutta sitten sellaisia esimerkiksi vesi jää, jos sulaa ja kaasuntuu H2O, tai siis vesikaasu, niin sitä on paljon vaikeampi havaita, ja ei olla pystytty mitenkään sulkemaan pois, etteikö siitä voisi purkautua vettä ja muita kaasuja, joissa ei ole kovinkaan paljon hiiliyhdisteitä. Ja tällainen pienikin aktiivisuus riittäisi helposti selittämään sen kiihtyvyyskomponentin lisän, mikä sillä on. Se lisä on tosiaan niin kuin muotoa 1/r toiseen, jossa r on etäisyys auringosta, ja se sopii, tällainen lisäkiihtyvyys tulee juuri komeetoille, joista purkautuu kaasua, tai voisi tulla myös auringon säteilypaineen kanssa, mutta ihan selvästi se kiihtyvyyskomponentti tulee auringosta ja sen kappaleen etäisyydestä auringosta. Se on täysin niin kuin sen funktiona, että ainakaan siellä ei mitään rakettimoottoria ole, vaan se on joku auringon ajama aktiivisuus. Pöly on pieni ongelma myös. Pölyä
tai siis on havaittu, että siitä ei purkaudu pölyä mikrometrikoossa. Hyvin pienet mikrometrin pölyhuikkaset on tehokkaita sirottamaan valoa, ne olisi nähty. Mutta toisaalta isommat millimetriluokan pölyt ei näy läheskään niin helposti, joten noin pieni kappale voi ihan hyvin, siitä voi purkautua vettä ja pölyä, joka on isompaa kuin mikrometri, ja sitä ei olisi havaittu. Ja nämä tämän tyyppiset aktiivisuudet on nyt se vallitseva teoria sille, mikä on tämän Oumuamuan kiihtyvyyden takana. Avaruusmissiostakin tälle kohteelle on puhuttu, mutta se on aika epätoivoinen idea. Siis se tuli ja meni. Aurinkokunta on totta kai iso, että kyllä se vielä on meidän aurinkokunnassa jonkun aikaa kaukana. Ja sanotaanko, että jos jotain teknologioita, jotka on vähän niin kuin oven takana, saataisiin kehitettyä jollain ihmeellä hyvin nopeasti, ja sitten saataisiin se avaruussukkula kasaan hyvin nopeasti, niin olisi ehkä periaatteessa mahdollista lähettää missio, joka saisi tämän kappaleen kiinni. Siinä tulisi ehkä jo hieman ongelmia ihan vaan siitä luokan missiota. Ja tämä oli ensimmäinen tällainen, tosiaan valittiin viime vuonna. Ja siksi uudeksi FAST-luokan missioksi tuli tämä Comet Interceptor. Ja tällä on hyvin mielenkiintoinen suunnitelma. Tämä on myös tässä tapaa varmastikin ensimmäinen avaruusmissio, millä ei ole valmista kohdetta, kun se laukastaan. Eli tämä suunnitelma on se, että me laukastaan luotain vuonna 2028, ja se luotain ajetaan maan L2-pisteeseen, eli nämä on näitä Lagrange-pisteitä, eli nämä on näitä pisteitä, jossa maan ja auringon painovoima tietyllä tapaa kumoaa toisensa, eli jossa pystyy olemaan pitkiäkin aikoja. Ja tämä L2-piste on siis maan takana, eli kun auringosta vedetään viiva maan läpi ja sitten mennään vähän matkaa vielä pidemmälle, niin siellä on L2-piste. Eli tämä luotain viedään sinne ja parkkeerataan, ja sitten se luotain odottaa. Ja tällä tapaa se on ehdottomasti ensimmäinen luokkaansa, koska sille ei ole mitään kohdetta päätetty etukäteen. Tämä luotain odottaa 0-3 vuotta, ja on totta kai tässä on hyvin vahvasti laskettu, että tässä 3 vuoden aikana tulee kohde tai useita kohteita, jotka on kiinnostavia ja joita se luotain menee tutkimaan. Eli nyt kun sitten 28 laukaisun jälkeen, kun se pääsee sinne ja alkaa odottelemaan, niin silloin ruvetaan myös katselemaan niitä kohteita. Ja kun havaitaan sopiva pitkäperiodinen komeetta tai tällainen aurinkokunnan ulkopuolinen kohde, niin sen jälkeen se luotain laittaa moottorit päälle ja lähtee radalle, joka kohtaa tämän kohteen ja tekee mittauksia. Ja tämä on oikein mielenkiintoinen konsepti. Molemmat kohteet on kiinnostavia. Eli nämä pitkäperiodiset komeetat tulee tosiaan sieltä Oortinpilvestä, niitä ei voi millään havaita ennen kuin ne tulee tänne lähelle. Niiden kiertoradat voi olla sellaisia, että ne ei tule takas vuosituhansiin, vuosisatoihin, joten ne on aina, toisin kuin jopa asteroidit, niin nämä pitkäperiodiset komeetat on hyvin tällaisia koskemattomia kohteita. Eli ne on ollut siellä Oortinpilvessä aurinkokunnan syntyajoista lähtien, ja ne tulee ensimmäistä kertaa tänne, kun ne tulee, tai ainakin jotkut niistä. Ja tämä on melkein jo vähän samantyyppinen kuin tällainen aurinkokunnan ulkopuolinen kohde, eli hyvin, hyvin kiinnostava ja tällainen kertaluonteinen mahdollisuus tutkia sitä. Mutta totta kai vielä enemmänkin ehkä kiinnostavaa olisi sellainen mahdollisuus, että jos tulisi sopiva uusi tällainen aurinkokunnan ulkopuolinen kohde, niin tämä missio voisi lähteä havaitsemaan sitä. Ja silloin me saataisiin oikeasti lähikuvaa enemmän kuin se yksi piste siinä teleskoopin CCD-kennossa. Ja saatais ihan eri tavalla tietoa
siitä, niistä koostumuksista ja miksei jopa muodostakin paremmin ja koista ja kaikesta tällaiselle kohteelle. Komeetat, nämä pitkäperioiset komeetat havaitaan tyypillisesti joitain kuukausia ennen kuin ne tulee. Sama tietenkin näissä aurinkokunnan ulkopuolisissa kohteissa, että niissä se, kun ne havaittiin, niin sitten niin kuin Oumuamua oli havaittavissa joitain viikkoja. Ja sitten se oli jo niin kuin kovaa vauhtia menossa pois. Ja sen takia ei muulla tapaa kuin laittamalla luotain jo valmiiksi odottamaan, niin ei ole mahdollista tehdä tällaisia mittauksia. Tämä on mielenkiintoinen missio meille myös sillä tavalla, että tässä on tätä, tämä on englantilaisjohtoinen, mutta tässä on Helsingin yliopisto, Aalto, VTT mukana. Tämä avaruusluotain koostuu isommasta luotaimesta ja sitten kahdesta tällaisesta pienemmästä CubeSat-tyylisestä luotaimesta. Ja idea on se, että tämä isompi luotain on kauempana, mutta nämä pienemmät luotaimet voi mennä lähemmäs sitä kohdetta ja ottaa isompia riskejä, jos vaikka siinä menisi jotain pieleen ja nämä vaurioitus, niin ainakaan tämä pääluotain ei vaurioidu. Ja nämä tekee siinä ohilentäessään sitten useita mittauksia siitä kohteesta, mikä se nyt tulee olemaankaan. Toisen näistä pienluotaimista toimittaa Japanin avaruusjärjestö ja tosiaan muut on sitten Euroopan avaruusjärjestön tekemiä. Ja meillä Suomen VTT toimittaa tähän luotaimeen hyperspektrikameran. Eli kamera, joka ottaa kuvia valon eri aallonpituuksilla. Ja tämä toimii näkyvän valon alueella ja sitten menee tuonne lämpösäteilyyn eli infrapunaan. Ja tästä me toivotaan, että me saadaan hyvinkin paljon mielenkiintoista tietoa siitä esimerkiksi sen kappaleen pinnan koostumuksesta. Helsingin yliopisto, me lähinnä, siis meidän planeettatutkimuksen tiimi Helsingin yliopistolla, tekee sitten VTT:n kanssa yhteistyössä sitä tieteellistä tutkintaa näistä instrumenteista. Tosiaan tällä missiolla on erittäin hyvät mahdollisuudet saada täysin uutta ja mielenkiintoista tietoa uudesta kohteesta, joko Oortin pilvestä tai hyvässä lykyssä sitten tällaisesta tähtien välisestä kohteesta. Ja siinä oli kaikki, mitä mulla oli valmisteltuna. Kiitos. Kiitos. Otetaan kysymyksiä. Jos on kysymyksiä, nostakaa käpälää ja mä tuon täältä mikrofonin. Siellä on jo ensimmäinen. Joo, Matti Visantti. Mua vähän jäi siinä Avi Loebin teoriassa vaivaamaan tämä suuntaus. Että jos kuvitellaan, että tämmöinen tähti räjähtää jossain ja lähettää tällaisen kalliojärkäleen vähintään 4 valovuoden päästä, mikä on meidän lähin tähti, niin miten se sattumalta osuu niin valtavan lähelle meidän aurinkoa, menemättä kuitenkaan sitä suoraan päin, jos auringon gravitaatiosta on kyse. Ja sitten toisekseen, niin kun se lähti auringon suunnasta, niin menikö se johonkin järkevään suuntaan, jos vertaa meidän itse tai ihmiskunnan tekemään New Horizon luotaimeen, mikä ohjattiin Pluton jälkeen sitten niin kuin seuraavaan kappaleeseen, niin jos on vähän tätä spekuloita, tätä Loebin teoriaa, niin onko tämä menossa johonkin seuraavaan tutkimuskohteeseen? Sehän tiedetään, mihin suuntaan se on menossa. Eli lähinnä, mistä se tulee ja mihin se menee, ja onko niissä se räjähtävä tähti tai ei ole siellä alkupäässä, ja sitten onko siellä toisessa päässä joku kohde? Joo. Kummasta tässä päästä nyt aloittaisi. Se, mistä se tulee, niin on epäselvää. Siinä on erittäin paljon tekijöitä, jotka vaikeuttaa sitä tarkkaan sanomista, että mistä se tulee. Sitä on, mitäs mä en nyt muista ulkoa, mutta siis se tulosuunta siellä on tällä hetkellä, oliko Vega? Joka tapauksessa siellä tulosuudessa on tällä hetkellä joku tähti, mutta ongelma on tietenkin se, että koska tämä kappale olisi lähtenyt sieltä, niin se on
hyvin pitkä aika sitten, ja silloin kun se olisi lähtenyt, niin ei se tähti ollut siellä. Eli tässä pitää sitten mennä koko ajan, jos haluaa tietää, että mistä tämä on lähtenyt, niin pitää kelata koko tätä galaksin dynamiikkaa taaksepäin ajassa ja laskea näitä ratoja ja katsoa, että missä vaiheessa tulee sopiva kohtaaminen. Että missä vaiheessa, kun mennään aikaa taaksepäin, niin ollaan tarpeeksi kaukana ajassa ja sitten siellä olisi just sopivasti joku toinen tähti siitä kohtaista niin kuin, taaksepäin kelatun radan. Ja tähän ei ole saatu vielä mitään järkevää vastausta, mutta tosiaan se on vaikea, koska nämä ratojen epävarmuudet, kun tarpeeksi kauan ajassa kelataan takaisin, niin on sen verran suuria, että se on hyvin vaikea. On ilmeisen vaikea tehtävä löytää sitä kohtaa. Tuon komeetta Borisovin tapauksessa siinä on ilmeisesti hieman paremmat mahdollisuudet. Sen alkujärjestelmä on, siitä on jo joitain arvauksia vähän paremmin. Meillä on tällä hetkellä avaruusteleskooppi Gaia, Euroopan avaruusjärjestön, joka tekee hyvin tarkkaa tällaista tähtien tähtien paikkahavaintoja. Ehkä jossain vaiheessa, kun Gaia on lopettanut toimintansa ja kerännyt hyvin tarkan tähtikartan sijainteineen, niin voi olla, että se tehtävä helpottuu kelata taaksepäin tarkasti näitä eri aurinkokuntien ja tähtien ratoja. Mutta sitten se, mihin se on menossa, niin tietääkseni se ei ole menossa minnekään järkevään paikkaan. Se on menossa jonnekin, mutta mä en ole nähnyt missään sanottavan mitään tähtijärjestelmää, aurinkokuntaa, mikä olisi nyt löydetty, että se olisi sinne päin menossa. Ja sitten mitä tulee tuohon suuntaamiseen, niin jotenkin mä ajattelen, että tässä on ehkä tietyllä tapaa vääränlainen niin kuin todennäköisyystulkinta. Eli me ollaan niin kuin havaittu yksi kohde, joka on tullut tästä läheltä, mutta että miksi sen olisi pitänyt osua tai olla osumatta aurinkoon. Jos se olisi osunut aurinkoon, niin me ei oltaisi havaittu sitä, koska se ilmeisesti tuli sen verran vielä auringon takaa, että ei me oltaisi, me havaittiin se vasta auringonohituksen jälkeen. Jos olisi mennyt jostain kauempaa, niin me ei silloinkaan oltaisi havaittu sitä. Joten se, minkälaista rataa se meni, liittyy yhteen sen kanssa, että me satuttiin havaitsemaan tämä, koska totta kai me ajatellaan, että tämä ei ole mitenkään ainutlaatuinen tapahtuma, että tällaisia kohteita tulee. Me ei olla vaan havaittu niitä aikaisemmin. Ja nyt me satuttiin havaitsemaan yksi tässä, missä se oli, mutta siinä ei vaikuta olevan mitään kovin suurta suunnitelmaa siinä sen tulossa ja menossa. Onko meillä mitään arviota siitä, että paljonko tällaisia kohteita mahdollisesti on aurinkokunnassa, tai sanotaan ees tässä planeettojen piirissä kullakin hetkellä? Hyvin huonosti. Nämä on vaikeita arvioita. Siis olen jotain arvioita nähnyt, mutta tämä on näitä pienien numeroiden tilastoja, että meillä on nyt havainto kahdesta. Tietysti ne havainnot on ollut aika tässä lähiaikoina, että se vähän auttaa miettimään, että kyllä näitä varmaan on lisää, mutta se että millä tiheydellä, se on hyvin, hyvin vaikea kysymys. Tällaisia ei oltaisi luultavasti pystytty havaitsemaan paljon aikaisemmin. Nyt meillä on pyörinyt esimerkiksi tämän Panstarin tällainen kartoitusohjelma joitain vuosia, vähän pidemmänkin aikaa. Ja tällaisten tarkoitus on just havaita tällaisia kohteita. Mutta se Panstarskaan ei ole pyörinyt älyttömän kauan, näitä on vaikea havaita. On tulossa uusia havainto-ohjelmia, niin kuin esimerkiksi LSST, Large Synoptic, mikä Survey-teleskoop, joka tulee tekemään parempaa kartoitusta ja joka hyvin todennäköisesti, jos nämä nyt on tietyllä tapaa yleisiä, niin tämä LSST-teleskooppi tulee havaitsemaan näitä. Ja
Ja silloin ehkä, kun me aletaan näkemään niin kuin kolmatta, neljättä ja näin päin pois, niin silloin me ehkä päästään vähän paremmin sanomaan. Mut joka tapauksessa siis kyllä on aikaisemminkin jo ennen havaintoja ajateltu, että näitä on jonkin verran. Ja on ajateltu, että näitä tullaan havaitsemaan. Sanoit, että se ensimmäinen havaittiin Havaijilta käsi, entäs tämä toinen? Toinen havaittiin Krimiltä. Ensimmäiset havainnot oli Krimiltä. Joo, Inkovaara, Olli-Pekka, iltaa. Toi Borisov, niin se minun mielestäni menetti melkoisesti massaa tässä meidän aurinkokunnassa. Niin menettääkö se massaa tähtien välisessä avaruudessa? No ilmeisesti ei, koska mun käsitteekseni sitä aktiivisuutta kuitenkin, sen aktiivisuuden takana on aurinko. Ihan sama kuin komeetoissa noin ylipäätänsäkin, että kun ne on siellä Oortin pilvessä, vaikkapa tavalliset komeetat, niin ne on hyvinkin samassa tilassa, missä ne on ollut miljoonia vuosia. Se on vasta, kun ne tulee auringon lähelle ja alkaa lämpenemään, niin siellä jää alkaa höyrystymään, kaasuuntumaan. Sitten se purkautuva kaasu myös vie mukanaan pölyä siitä pinnasta ja silloin ne menettää massaa. Eli se totta kai, jos tuollaiset massamenetykset, mitä tuossa oltiin arvioitu, niin jos ne jatkuisi tuhansia vuosia ja kymmeniä tuhansia vuosia, niin eihän sitä mitään jäisi jäljelle. Mutta ne on tosiaan auringon aikaansaamia ja kun se poistuu kauemmas auringon vaikutuspiiristä, niin myös se massan poistuminen loppuu. Mä haluaisin kysyä sellaista, sä sanoit tuossa, että kun Oumuamua havaittiin ensimmäistä kertaa, niin se oli hämmentävä, koska se oli oletettu komeetaksi. Että sitten kun tämmöinen tähtien välinen kappale havaitaan, että se olisi komeet, minkä takia se oletettiin, että se olisi komeetta? Se ei ole ehkä ihan täysin selvää mullekaan, mutta ehkä kuitenkin lähtien siitä, että meidän omassa aurinkokunnassa esimerkiksi asteroideja on paljon, niitä on satoja tuhansia, mutta komeettoja oli siellä Oortin pilvessä se triljoona. Ja myös sitten, että asteroidit, ainakin nyt meillä, on kuitenkin melko vakailla radoilla, mutta sieltä Oortin pilvestä tulee tietyllä jatkuvalla syötöllä, ei nyt kovin usein, mutta kuitenkin tulee kappaleita. Ja ne voi jo sitten kohdatessa esimerkiksi Jupiterin, joka on iso painovoimakohde, niin ne voi jo niin kuin sen lähellä saada tällaisia ratamuutoksia, jotka heittää ne pois meidän aurinkokunnasta. Eli luultavastikin lähtien ihan siitä, että tällaisia komeettatyyppisiä kappaleita on niin paljon enemmän, niin, ja meidän oma aurinkokuntakin heittää niitä ulos, niin on ajateltu sen takia, että kohdattaisiin tällainen enemmänkin kuin tällainen kuiva, ei millään tapaa jäinen kohde. Mä itse asiassa jatkaisin vielä tuosta vähän Oortin pilvestä, varsinkin kun tuossa esitelmän alussa esittelit tätä aurinkokuntaa, mitä me tiedetään täältä, erityisesti kun puhutaan Neptunuksen takaisista kappaleista, nyt kaikista Neptunuksen takaisista kappaleista, myös mukaan lukeen Oortin pilvi, niin niistähän lopulta havaittu hyvin vähän näitä kappaleita, niin mihin se perustuu, että puhutaan sitten Kuiperin vyöhykkeestä, että paljon siellä on kappaleita hajanaisesta kiekosta sen takana ja sitten vielä Oortin pilvestä, että kuitenkin niin kun, niistä aina puhutaan hyvin silleen ikään kuin varmasti, että ne ovat siellä, mutta että kertaat se vielä, että mistä me tavallaan, mihin nämä perustuu? Kysyt liian vaikeita kysymyksiä. Ilmeisesti osa näistä perustuu massaan, eli niin kuin voidaan kiertorataa tutkimalla voidaan tietää, että on jotain massaa. Sitä ei vaan niin kuin pystytä yksilöimään, että mikä ja missä se on, mutta että on jotain massaa. Samoin nämä perustuu aurinkokunnan syntyteorioihin, jotka on lähtee siitä, että minkälaisen kertymäkiekon tämä syntyvä tähti muodostaisi, miten laaja se olisi, ja sitten kun se alkaa tiivistymään, niin minne kaikkialle pitäisi tulla kohteita.
Mutta tosiaan näiden suora havaitseminen on todella vaikeaa. Tästähän kertoo esimerkiksi se, että meillä on ihan voimissa oleva spekulaatio siitä, että onko meillä 9. planeetta aurinkokunnassa vai ei. Joka siis spekulaatio lähtee siitä, että kiertoradoissa on havaittu jotain, joka voisi vaatia selitystä jollekin tietyn tyyppiselle massalle tuolla Neptunuksen takaisilla radoilla. Mutta tässäkin tapauksessa niin tämä on voimassa oleva spekulaatio, koska se kappale voisi olla hyvin tumma, se voisi olla sen verran kaukana, että sen havaitseminen on vaan todella vaikeaa, suora havaitseminen. Joo. Jos meillä ei ole lisää kysymyksiä, niin kiitetään vielä Antti Penttilää esityksestä. Kiitos.